Joo, kohtahan sillä laikkaa. PS pelikille jo, kunhan tässä joku päivä nyt. Katoo tätä milloin tullut se päivä, kun aloitetaan tässä, kun se alkaa, kun sitä niin paljon kysellään nyt, niin pelikki kanssa. Siinä ovat tosiaan, kuulin, niin ovat tuossa jäljellä jo aatolla ja kelekolla ajanneet, niin silloinhan sinne päässyt. Ilman muuta. Ja tässä nyt on valmistellut vähän näitä vehkeitä valmiiksi ollut. Käyttö valmiitten laittamaan ja siinäpä se nyt oikeastaan on tuo arsenaali, mitä minä lähdettä siinä on. Ahvenelle ja kuhalle ja kaikille löytyy ja vappoja, vermettä ja löytyy pystypilikkiä ja kaikkea. Sitten minulle pitäisi tulla tuossa lahjoituksenakin tasapainopilikki. Tuossa löytyy mulla kyllä tasapaino. Tuomosta löytyy ja tuon näköistä löytyy ja tuossa on tuo minun itse kehittelemä yksi. Siinä on tehnyt tuommoista niinku vertikaali ikistä tuo hännätä. Noin ja kaikkea sitten hän pystyy katsottaan tuossa niin ihan näihin jikkeihin niin tämmösiin jikkeihin niin tekemään sitten tehdään kanssa niin semmosia systeemiä, että siihen tullaan kanssa niin kuin lisäs niin värikoukku tuohon roikkumaan ja tuolta mutta löytyy. Mulla on nyt lisää valoa tässä, niin näyttää vähän häikäisempää on käytössä, kun kuvun tällä GoProlla, kun tuo valo aina vaatii tuo GoPro joskus tuota valoa enemmän. Ja siinä mulla löytyy noita värikoukkuja löytyy ja tuommoisia systeemeitä ja tuota löytyy pystypiliikkiäkin. Vähän erinäköistä tuohon pitää kehitellä kanssa. Koukkuva tähän, niin tämäkin on ihan uusi systeemi. Mutta siitä tosiaan pikkuhiljaa lähettää valaamistaa tumma ja sieltä löytyy sitten niin nämä täkyongintaa sitten nämä haakivermet sieltä. Kaksi on mulla nyt tuota haakipappoa. Tuonne on hyrräkilalla ja tuonne on avokilalla. Kaikki on valmista. Tuossa on sitten vielä GoPro, eli tuohon tullut tosiaan niin tähän liikkuva yksikköön sen toinen GoPro kiinni ja pienempi GoPro ja minä kuvun sillä tuossa se on kiinni ja toinen GoPro tullut sitten rinta. Ja näin niin. Sitten minä olen sen rinnan valinnut nyt, että siinä vähemmän heiluu se, että ei niin pian mukaan mene. Pian mukana heilu sillä niin sanotusti. Ja heikka tässä tämän kummosempia. Tämmöstä pikku kalapä. Tuossa on muuten yksi. Näitä jää näitä rakettia, tämmönen iso raketti, niin siitä katkesi tuo tikku. Niin en tiedä menisikö tämä jossain vaiheessa tuon. Mikä se on nimeltä? Breakoni. Breakon tuonne sääliin sinne sisälle. Vesisääliö ja sitten voisi katsoa, mitä tapahtuu. En tiedä. Aika näyttää. Mutta tosiaan, tämmöistä pientä valmistelua tässä ja päästään sitten aloittelemaan. Pilikki kaas! Tästähän on ooteltu. Ooteltu niin. Eiköhän myös sitten suohan aluilleen tuossa. Vähän on viileä ilma. Jippa-dappa-duu.
Mitä sanoit? Mitä? Nää kuvaa videota. Joo. No, mutta lopetellaan näihin kuviin ja näihin tunnelmiin täältä tähän.